Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Ei laaksoa, ei kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, kuin kotimaa tää pohjoinen, maa kallis isien. Aleksis Kiven seitsemästä veljeksestä on kaikille tuttu Juhanin kysymys, kenen riivatun sepittämä on tämä laulu. Lauseissa esiintyvää ilmausta, kenen riivatun sepittämä, sanotaan agenttirakenteeksi. Se vastaa sanontaa, kuka riivattu on sepittänyt. Lauseen predikaatti on sepittänyt, on agenttirakenteissa korvattu mä-loppuisella nominaalimuodolla, niin sanotulla agenttipartisiipilla. Ja lauseen subjekti, kuka riivattu, genetiivissä olevalla agentilla. Suomen kansalaiset, saksalainen fasismi toiseille nelän ja uuden mielettömän sodan Neuvostoliittoa vastaan. Nouskaa taisteluun saksalaista fasismia ja sen palkkarenkeä Rytiä ja Mannerheimia vastaan, jotka ovat todellisia syyllisiä Suomen kansan kärsimyksiin. Ne syntyy itsestään. Jostain muista sanoista, mikä on vähän samanlaisia. Onko sitä näin? Syntyy niitä itsestään, kun mun perhe opettaa mua aika paljon asioita. Joku keksi. Presidentti. Mä keksin niitä. Suomi on sekasikiö sekä isolla että pienellä alkukirjaimella kirjoitettuna. Sekasikiö sekamuodosta. Suomi on diskursiivinen teelmä. Suomi on merkityspotentiaali. Suomi on kirjoituksena ja puheena tuotettu tosio. Suomi on teksti. Suomi on konteksti. Suomi on totta, epätotta. Suomi on jaa, ei, jyrkkä, ehkä, en tiedä, poissa. Suomi on mono, stereo. Suomi on monologi, steroidi. Suomi on jatkuvasti syntyvä merkitys. Suomi syntyy, synnytetään, synnyttää. Suomi on työmaa-alue, alituisen rakentamisen näyttämö. Suomi on kieltäymyksiä ja sallimuksia, toiveita ja tynnyreitä. Suomi on tolkku, Suomi on mölkky. Suomi on Nokia, Suomi on Mokia. Suomi on vauvapakkaus, Suomi on kusitolppa. Suomi on neito, Suomi on äijä. Suomi on yksityisalue, Suomi on agenttirakenne. Suomi on joka henkilön oikeus, Suomi on sekasikiö. Hyvät kuuntelijat, olemme ensimmäisessä kylässä, jonka suomalaiset ovat valloittaneet Aunuksen Karjalassa. Se on noin 12 kilometrin päässä rajasta, verrattain suuri kylä. Täällä on useita satoja taloja, joista arviolta noin 1/4 on tuhoutunut vihollisjoukkojen poistuttua täältä ja sytyttäessä talot palaamaan. Se oli kuuluisa, se täällä liikuttui aina näitä puheita pitäessään, ja joku oli sitten nähnyt suorastansa kyynelän valua hänen poskeansa. Suomen ylioppilaat, teidän talonne otsikkoon on taiteilija veistänyt kohokuvan, joka vanhan kreikkalaisen tarinan mukaan kertoo, miten kaksi nuorukaista, Leopit ja Piton, riemuittavan kansajoukon ympäräiminä, vetivät vaunuista temppeliin äitinsä, kun juhlat eivät ajoissa saapuneet. Ja tarina kertoo, että näiden nuorukaisten äiti rukoili Jumalatarta tuomaan pojilleen palkinnoksi parasta, mikä ihmisen osaksi voi tulla. Jumalatar kuuli rukouksen, uhrattuaan nuorukaiset vaipuvat uneen, jättävät milloinkaan peränne. Se Suomen nuorukaiset, yhtä hyvin suomen kuin ruotsinkieliset,
Kleovis yhtä hyvin kuin Biitan. Olette yhtyneet viemään omaa yhteistä äitiänne vapauden festeriin. No sano sie, kuin suudeluksesta sie piässät. Himottaa tietä. Himottaa tietää. Himottaa tietä. Istuisen kanssa sinun reunahka kunnyttäen. Tuo risnikarra ohkau, tsihkau. On. Mä ajattelin, että olemme suut voinnojolle. No olet voinnoja pakotimme ja silmä rupien piästämään. Siepissä tyhelle. Voit poni maitsitka, mä sanoin nytten. Mie pissään kolmelle. Siepissät kolmelle, vai mie pissään viielle. Siepissät viielle, mie pissään seitsemelle. Siis seitsemällä mie yhdeksällä. Rosveriten. Karilan jolle, niin rosveriten nämä sanat. Da-da. Suomi on tehdas, Suomi on tekstitehdas, Suomi on tekstitehdas, puheripuli, Suomi on semanttinen kenttä, intertekstuaalinen teelmä, Suomi on kaikkeen liittyvä kaikki, Suomi on rekisteri, genre, tyyli, Suomi on ideologia, Suomi on kieli, kieliä, Suomi on ruotsi, saame, romani, viittoma, Suomi on kymmeniä, kymmeniä kieliä, Suomi on Suomi, Suomi suomii, Suomi suoltaa liuskoja ja kirjoituksia, keskusteluja ja keskusteluja. Suomi tuottaa tekstejä, tekee ja tulkitsee, laatii ja levittää, miettii ja monistaa, listaa ja lähettää, duunaa ja dokumentoi. Suomi somettaa, Suomea hävettää, Suomi kommentoi, Suomi ei kommentoi. Suomelta käy rock'n'rolli ja hölynpöly. Suomi on sohjoa, Suomi on strömsöä, Suomi on suulas tuppisuu. Suomi on selviö, Suomi on kiistiö. Suomi takoo tekstejä, vanhoista uusia, uusista vanhoja. Suomi sylkee suupielistään satuja selvityksiä, suunnitelmia. Suomi ulostaa paperia, Suomi tulostaa, Suomi sallii, Suomi sensuroi. Suomi on sovellus, suositus, sopimus. Suomi on seminaari, Suomi on muistio. Suomi on farssi, satiiri, Suomi on sonetti. Suomi on pöytälaatikko ja peräkammari. Suomi soi, Suomi voi, Suomi loi, Suomi hoi, oi oi. Suomi kääntää jokaisen kiven, Suomi kääntyilee haudassaan. Suomi on Kekkonen, Suomi on Kepponen. Suomi seisoi joskus puujaloillaan. Suomen jalat ovat nyt tekstiä, Suomi on tekstitehdas. Kunta on 15. päivänä viime marraskuuta nojaten maan hallitusvuoron 38. pykälään. Julistautunut korkeimman valtiovallan haltijaksi sekä sittemmin asettanut maalle hallituksen, joka tärkeimmäksi tehtäväksi on ottanut Suomen valtiollisen itsenäisyyden toteuttamisen ja turvaamisen. Tämän kautta on Suomen kansa ottanut kohtalonsa omiin käsiinsä, ja nykyiset olot sekä oikeuttavat että velvoittavat sen siihen. Suomen kansa tuntee syvästi, ettei se voi täyttää kansallista ja yleisinhimillistä tehtävänsä muuten kuin täysin vapaana. Vuosisatainen vapauden kaipuumme on nyt toteutettava. Suomen kansan on astuttava muiden maailman kansojen rinnalle itsenäisenä kansakuntana. Suomen kansan edustaja, Suomen kansan eduskunnan perustuslain mukaan tekemää päätöstä on minun noudatettava. Minua on ryhdyttävä Suomen tasavallan presidentin vastuun alaiseen toimeen. Teen sen syvästi tuntien, että eduskunnan Suomen kansan puolesta minulle osoittama luottamus velvoittaa ja tehtävääni. Kansalaiset, olemme uuden vuoden kynnyksellä. Viettäkäämme sen ensimmäistä viikkoa samoin kuin vuosi sitten sovinnollisuuden, yhteisymmärryksen ja rauhan merkeissä. Täten ulkonaisestikin osoitamme lujan päätöksemme yhteisvoimin ponnistella vaikeuksia vastaan, jotka edelleen järkyttävät maailmaa, uhaten turmiolla heikkoja ja epäröiviä. Valmistautukaamme tehtävämme varten, liittykäämme lujasti yhteen, lyökäämme veljen kättä toinen toisellemme, siirtäkäämme joutavat riitaisuudet syrjemmäksi, olkaamme hyviä ja jaloja toisiamme kohtaan, pyrkien toisin ajattelijienkin vilpittämään ymmärtämiseen. Kekkonen, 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 Kekkonen. Kekkonen, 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 Kekkonen. Kekkonen,
Kekkonen. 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 Turho Kekkonen meni sitten pitämään puhetta. Ja kävi kuten pelättiin. Urho unohti mitä sanoa. Mutta Urho muisti kuitenkin sen, mitä Ahti Karjala oli hänelle sanonut. Tuon oivallisen neuvon. Katso, luntilapusta. Urho käänsi kravattia. Ja luki. Trevira. Mikä se on? No se on se kravatin merkki. Suomi on sanasampo, Suomi on elostelija, leimikko, umpilisäke, Suomi on elokuva, oikosulku, penisilliini, Suomi on heteka, muilutus, sota, Suomi on historia, motti, viinake, Suomi on atomi, miilu, harraste, rattijuoppous, Suomi on avoliitto, e-pilleri, säästiö, Suomi on betoniporsas, korpilampi, kuluttajavalituslautakunta, Suomi on konkurssikypsä, pullomargariini, starttiraha, Suomi on leipäjono, Rubikin kuutio, V-tyyli, Suomi on anime, banneri, bling bling, Suomi on. Näin jumppasimme läpi itsenäisyyden vuosikymmenten sanat. Suomi on sanasampo. Suomi on sekasikiö. Suomi on tekstitehdas. Suomi on sanasampo. Professori Pauli Saukkonen johtaa kotimaisten kielten tutkimuskeskusta. Se on opetusministeriön alainen tutkimuslaitos, jonka takana on muun muassa pitkiä sanakirjahankkeita, kielitoimisto, Suomen murteiden sana-arkisto, paikannimiarkisto ja suomen kielen nauhoitearkisto. Kotimaisten kielten tutkimuskeskuksen työalaan kuuluu lain mukaan 5 kieltä. Suomi, ruotsi, saame, romanikieli ja kuurojen viittomakieli. Näitä kaikkia tutkimuskeskus tutkii ja huoltaa. Maaliskuun ensimmäisenä päivänä 1996, siis tänä vuonna, tulee kotimaisten kielten tutkimuskeskuksen toiminnan käynnistymisestä kuluneeksi 20 vuotta. Hänellä käy sitten semmoinen hääko viilossa, hän sitten paskasi semmoinen teräs, semmoinen rautakipalle pieni tuohon silmään. Ja sitten hän meni, eihän siellä lääkäri ollut mitään metsäkämpillä 150 mailia kaupunkiin matkaa. Niin. Sitten siellä oli joku semmoinen, mikä oli nyt semmoinen niin diakonissa tai mikä sitten siellä oli. Eihän sitä voinut sen parantaa, mutta hän antoi jotakin lääkettä ja ja hän läksi sieltä sitten pois sinne omalle työmaalleensa. Johon minä tämän voin tein haastaa. Ei. Mitä Suomea tämä oli? Nyky-Suomea vai mennyttä Suomea? Miten käy murteiden ylipäätään? Sammuvatko ne? Sammuuko suomen kieli? Sammuuko ruotsi? Suomessa puhuttu ruotsi? Romanikieli? Näitä tällaisia kysymyksiä voidaan esittää sillä perusteella, että me tiedämme, että kielet muuttuvat ja ne muuttuvat nykyisin yhä nopeampaa vauhtia ja menneisyydessä monet kielet ovat kokonaan kuolleet. Sari, sä oot sanonut mitään tosta. Ei silloin enää puhuta mitään kuin silloin. Ehkä puhutaan. Ehkä. No osa puhuu. Osa ei. Osa puhuu vaikka venäjää, osa puhuu vaikka tyrkkiä, osa puhuu vaikka gongua.
ja osa puhuu vaikka italiaa. Eikö koko maailma, eikö aurinko ole jo silloin sammunut? Tai arabiaa. Tai japaniaa. Tällä kerralla pohdintamme koostuu monesta kiintoisesta aiheesta, joten annan lyhyen sisällysluettelun ohjelmastamme. Aluksi maisteri Paula Vuorela Suomen Akatemian kielitoimistosta vastaa kuuntelijain lähettämiin kysymyksiin. Sitten professori Aarni Penttilä tekee erään jokapäiväistäkin kielenkäyttöä koskevan ehdotuksen, ja sen jälkeen professori Matti Sadeniemi kertoo, mitä etunimet kertovat suomalaisten rytmitajusta. Lopuksi professori Lauri Hakulinen pakinoi sukulaisuussuhteita merkitsevistä sanoista ja vähän muustakin. Jos jäsennämme lauseen, mikä on, huomaamme, että subjekti on kysymyksen vastaan.